No morjesta. Terveisiä vaan täältä ratin takaa. Riikka jäi taakse. Nyt painan menemään Via Balticaa pitkin määränpäänä Puola ja toivon mukaan, jos tää rakkinen vaan kestää, saan painettua pään tyynyyn jossain Etelä-Puolassa. Huomenna sitten olisi tarkoitus ajaa Ukrainaan. Tää Via Baltica yleensä ottaen aika hyvässä kunnossa. Tää laitettiin joitain vuosia sitten melko isolla rahalla kuntoon ja nyt paraikaa ajelen niin vie tuossa motoria pitkin. Toki täälläkin näitä paikkauksia on tehty, mutta varmaan neuvostoaikoihin verrattuna vähän eri vuosissa. Tossa joku aika sitten ajelin vielä niin tuommoista kapeampaa painaa pitkin, siis normaalia suomalaista, ei motoria vaan tämmöistä valtatietä pitkin. Se mua jäi hämmästyttämään, että siinä on 90 rajoitus oli ja rekkoja sitten paana täys, ohitteluja oli hyvin vähän. Mutta auta armias, kun mulla oli jo 30 metrin väli eessä ajavaa rekkaa johtuen siitä syystä, että tuli junnuna kuunneltua ensi jo Itkosen opetukset aika taajaana. Niin eikö siihen joku turpo sitten yritä väliin ja sitten siihen mun nenä eteen käkkimään hamaan tulevaisuuteen. Ei pysty ymmärtämään semmoista, tai jos sitten nyt oikein yrittää ymmärtää sitten, niin mahtaisiko olla syy siinä, että kun tässä autossa on nyt kuitenkin nämä suomalaiset rekkarikilvet, niin joillekin sitten saattaa tulla jonkinnäköinen ralliformula-kompleksi ja pitää näyttää, että kyllä mekin pojat osataan. En tiedä, ja jos nyt ihan suoraan sanon, niin en mua kyllä kauheasti jaksa kiinnostaakaan. Mut näillä mennään. Luottavaisin mielin tulevaisuuteen. Jeps, morjens. No morjesta. Terveisiä täältä tien päältä. Tässäkään lähetyksessä tukka ei ole hyvin eikä kello näy, koska en semmoista edelleenkään omista. Mutta ei anneta sen häiritä. Ajattelin muutamalla sanalla kertoa, että minkä tähden olen täällä tien päällä. Niin en ainakaan sen takia, että mä olisin jollain muotoa hyvä ja jalosydäminen ihminen tai mun sydämeni ikkis verta. Kyllä se oli alun perin paljon arkisempaa. Kun pari vuotta sitten Salmen Jooni ja Hyppösen Tomppa kertoi, että me tekee näitä avustuskeikkoja ja vei autoja tänne ja muuta, niin meidän oli heti, että jees, toi on hienoa, me haluan mukaan. Nyt minä sitten olen täällä, kun käsky kävi. Mutta ehkä siinä oli kuitenkin enemmän seikkailuhalua kuin auttamisen halua taustalla. Toinen syy ja vakavampi sellainen, mikä on tullut sitten, niin Ukrainahan on kestänyt todella hyvin. Se, mikä piti olla alun perin pari viikon erikoisoperaatio, siitä on tullut yli 3 vuoden sota. Mutta mitäs jos se parin viikon erikoisoperaatio olisikin onnistunut? Putin olisi saanut siinä ajassa haluamansa. Niin olisiko Putinilla voitonpöhinöissä saattanut käydä mielessä, että annettaisiin noille muillekin naapureille vähän luunappia samalla vauhdeilla? Siihen aikaan, kun Ukrainan sota alkoi, Suomessa oli Mimmi-hallitus, joka puuhasteli kaikkia epäolennaista punavihreää diipadaapaa eikä me oltu Natossa. Olisiko käynyt Putinilla houkutus pieneen kurmotukseen ylivoimaiseksi? En tiedä sanoa. Nyt on huomattu, että Venäjäkin on ollut valmis täysmittaiseen sotaan. Kolmas syy on sitten se, että me haluan saada pienen ymmärryksen siitä, mitä se on, kun oikeasti iskee tuulettimään. Tämä maa ja kansa elää sellaisessa tilanteessa, mikä suomalaiset ei toivon mukaan ikänä joudu. Me haluan saada sen pienen ymmärryksen kuitenkin siitä. Olkoonkin, että se on vain tämmönen häivähdys, koska käytännössä tämä on jonkinasteinen turistireissu kuitenkin. Siinä ne motiivit sitten tulikin.